Morjesta, morjesta. Ja kiitos, että tulit katsomaan tätä videoa. Tällä videolla, kuten aiheesta arvata saattaa, niin käsitellään tällaista silmän korjausta tekoälyn avulla, eli silmän suuntausta videoissa. Ja tämmöisiä ominaisuuksiahan on itse asiassa varmaan useammallakin palveluntarjoajalla. Ensimmäiseksi itselle on tullut vastaan muun muassa GeForcen tuottamat palvelut, jos semmoista laitekantaa löytyy itsellä tietokoneesta, mutta sitten näitä myöskin löytyy muun muassa Vediolla, joka tällä hetkellä on tässä testin kohteena. Mä oon muutamassa videossa tätä kyseistä ohjelmaa käyttänyt ja vähän demonstroin nyt tässä siitä ohjelman käyttöä. Nyt esimerkiksi mä käännän mun silmäni katsomaan tonne sivulle, niin tää on tekoälyllisesti käännetty takaisin kohti kameraa. Eli tavallaan nyt kun mulla on, voisi olla tuossa sivussa teksti, esimerkiksi paperi tai joku muu vastaava, jota voisin lukea koko ajan ja tietokoneellisesti käännetään kohti kameraa, luo huomattavasti paremman kuvan sinne katselijalle, katselukokemukseen, ja tähän voi käyttää monessa tilanteessa. Esimerkiksi sitten, että jos on vaikka joku haastava aihe, jota olet puhumassa videolle, siellä voi olla muistirunkoa, siellä voi olla itsessänsä ihan suoraan luettavaa tekstiä, jota sitten voit käyttää apuna. Ja se tekee sen korjauksen, sen katseen voi kääntää esimerkiksi kameraan välissä tai sitten kamerasta poispäin. Se toimii erittäin hyvin. Olen huomannut sen, että jos esimerkiksi katseen kääntää alaspäin, olettaa, että tuolla olisi teksti. Ainakin mun kohdallani huomaan sen, että silmät lerppuu, eli se näyttää siltä, että olisi hieman väsyneen näköinen, joten sijoittaminen on hyvä sitten laittaa sinne sivulle siitä kamerasta. Ja jos tekee sellaista kääntelyä katseella, että tekee jotain muuta, kuten katsoo ääriasentoihin, niin saattaa tehdä sellaisia erikoisen näköisiä silmän muljahduksia siihen videoon. Se ei välttämättä näytä hyvältä, mutta tämmöisessä tilanteessa se toimii erityisen hyvin. Jotkuhan osaa puhua todella hyvin katsoen kameraa ja se ei sinänsä ole ongelma, mutta tämä on myöskin hyvä apu semmoisessa aiheessa, joka ei ole ehkä niin tuttu tai on paljon asiaa, muistirungot täytyy olla siinä ylhäällä, niin olen kokenut hyväksi. Ja tuossa alhaalla vähän lukee lisää tästä aiheesta ja kannattaa käydä kokeilemassa, jos videosisällöt kiinnostaa. Itse ainakin tykkään hirveän paljon tehdä videosisältöä, mä tykkään kuluttaa videosisältöä sisältömarkkinoinnissa, niin tämä on erityisen hyvä työkalu siihen. Kiitos kun katsoit.